No niin. Ollaan täällä... Tää on vähän tuulinen täällä. Me ollaan täällä... Myllypuistossa Riihimäellä. Niin, Riksussa Riihimäellä täällä Myllypuistossa jokin katsoja saattaakin tietää jo ehkä. En oo välttämättä tiennyt. Ja... Kommentoikaa, jos ootte kotoisin täältä tai asutte. Niin, eli kommentoikaa meidän videoitamme, Ankkafilmsin videoitamme. Ja Riksutiimin ja Avaruusolio 69 kanava. Olen laittanut ne siihen alla oleviin. Siitä voitte siinä kanavassa, niin katsokaa, siellä ovat ne kaikki Ankkafilms, Riksutiimi ja Avaruusolio 69. Minä olen Riksutiimi. Niin, hän omistaa Riksutiimin TK. Minä omistan Ankkafilmsin VS. Sitten tää on Avaruusolio 69 omistaa JN. Ja minä omistan vielä toiseksi kerroksella, että lähden minun Riksutiimi. Jeppis jepulis. Me nyt vaan tehtiin tämmönen vlogi. Täällä tuulisessa paikassa se saattaa tulla murska. Niin, täällä tuulisessa paikassa. Niin, että kommentoikaa meidän videoitamme ja laittakaa palautetta meidän videoita. Ja tilatkaa. Niin, eli subatkaa. Antakaa palautetta, niin pyrimme sitten tekemään siitä Parempia. Joten moikka!